Mukavaa tiistai-iltaa myös täältä selostamon puolelta. Suomi vastaan Ruotsiin ja historian 39. kohtaaminen näiden maiden välillä. Suomi on voittanut tasan kerran 76 JRFL:ssä. Suomi voitti 2-1 Soila Malmin ja Eeva Jaarena maaleilla. Toimisto saa vähän ilmeisesti iskua naamaansa. Ruotsi hyökkää, Aslani tulee vasemmalta. Aslani, matala keskitys boksiin. Lagstenius kääntö ja pallo jää elämään. Tässä on Angeldaalin paikka, mutta laukaus Kimmokkeen kautta yli Suomen maalin. Vaarallisen oloisesti siinä Ruotsi pääsee pyörittämään. Salorannan valinta peluttaa Riaa tuossa kymppipaikalla, koska hän on hyvin taitava pelaaja. Hän pystyy rytmittämään hyökkäyksiä ja pitämään palloa. Angeldaalle. Se ottaa pallon eteenpäin Hurtigille. Näin tulee Aslani. Hurtig boksissa. Kääntö vielä keskustaan Aslanille ja loistava torjunta tulee nyt Korpelalta. Korpela ottaa kyllä erinomaisen jalkatorjunnan. Hienosti siinä myös Ruotsi rakentaa tuon paikan, mutta linja Riikka Korpela. Segerin lisäksi myöskin niin pitkäaikainen ykkösveskari Hedvig Lindahl lopetti ykkösveskarin hommat maajoukkueessa. Ei vielä sulkenut kokonaan ovea maajoukkueelta, mutta sanoi, että ykkösveskarin ajat ovat ohi se. Ja nyt on sitten pallomaalissa Stina Blackstein. Blackstenius iskee Ruotsille avausmaalin. Korpela saa siihen kyllä ihan kovankin kosketuksen, mutta ei pysty torjumaan. Ja näin Järhanssoninen ryhmä siirtyy 1-0 johtoon. Stina Blackstenius näiden karsintojen kolmas maali. Ja sitten tavallaan se valmius puolustaa sitä välittömästi selustaa hyökkäävää laadukasta hyökkääjää vastaan, niin se valmius ei ehkä nyt ollut ihan huipussaan. Mutta kun siellä on huippuhyökkäjä, niin tulosta voi tulla nyt. Öhlinge pelaa hyvin ja tässä on sitten Suomen paikka, mutta Kollasen ratkaisu jää aika vaisuksi. Harvoja vaihtoehtoja se siihen etenemiseen. Se on myös Ruotsille helppo puolustaa, kyllä, kun se näin. Syöttö on niin pitkä, jos se tulee. Nyt pääsee Danielsson riistämään ja tässä on Selströmin paikka. Linda Selström laukoo, mutta sen pystyy Falk pysäyttämään. Siinä nyt Danielssonilta loistava läpisyöttö ja Selström pääsee nyt puolittain karkuun, mutta ei onnistu viimeistelemään. Vaihtoehdot vaikenee selkeästi, että tavallaan sitä tilaa ei päästä nyt hyödyntämään siitä johtuen, että ei olla vielä päästy ohittamaan edes ensimmäistä prässiä. Hurtig veto paikassa, laukaus on kaunis ja se painuu maaliin. Leena Hurtig juhlistaa eilisiä syntymäpäiviä nyt sitten ampumalla pallon maaliin ja vie Ruotsin 2-0 johtoon. Ruotsin vastahyökkäys Hurtig pääsee vapaasti juoksemaan Suomen maalia kohti ja hyvästä paikasta laukaus ja se on laadukas laukaus. Tässä nähdään Suomen puolustuslinja pakittaa. Ahtinen tuo keskikentältä tukea tarjoamaan, mutta ei tarpeeksi ajoissa ja Hurtig pääsee aika vapaan näköisesti ampumaan. Vestelun siellä on edelleen keskitystä kärkkymässä, sellainen tulee, mutta se ei Vestelundille saakka tule, mutta Ahtinen pelaa hyvin. Ja nyt on Öhlingin paikka, Öhling laukoo, Vestelund pääsee ohjaamaan, lippu pysyy alhaalla, mutta Anna Vestelund ei saa kunnollista kosketusta tuohon palloon. Luo Ruotsille mahdollisuuksia iskeä nopeasti vastaan, joka on suorastaan heidän leipälajia, että on mielenkiintoista seurata pelin edetessä, että pelaako Ruotsi näin loppuun asti? Rolf on paikka. Oli hieno keskitys kyllä, mutta Rolf on viimeistely tällä kertaa. Ei kuitenkaan Ruotsille kolmatta maalia. Tuo Olivier Skog, hyvä keskitys. Tekee valtavasti töitä oman joukkueensa eteen ja Kupsin tsemppäri pelissä 120 minuuttia kellossa ja hän juoksee vielä 70 metrin puolustusjuoksuja ja varmasti jalassa painaa, mutta ja hieno pelaaja. Pääsee nyt palloon yrityssivuverkkoon. Menee kuitenkin hieman ohi etunurkasta Emma Pelkkurisille välittömästi ensimmäiset kosketukset. Hän on tuolla alle 2/3 ryhmässä ollut mukana, niin kuin myös muun muassa Sireenin siskokset, jotka myöskin ne Kupsista ovat mukana. Hekin keskikenttäpelaaja. Joo, kyllä, ja varmasti myös puolustajalle kova paikka. Nyt Rolfo pelaa siihen viereen, hän ohittaa kaksikin Suomen pelaajaa, ja siinä on Hurtigin paikka, laukaus kuitenkin Emma Koiviston jalkoihin. Joten Helmarit selvittää tämän. Skog eteenpäin, Aslani juoksee palloon. Skog takaviistoon, Angeldaala laukoo, vaikea veto. Ja sen pystyy Korpela lopulta sitten ohjaamaan yläriman yli. Ruotsille kulmapotku. Taas suht vaarallinen hyökkäys ruotsalaisilta. Joo, kyllä Suomen puolustus nyt makaa todella alhaalla. Westerlund.
Seuraava suomalaisten hyökkäys. Peuhkurinen hyvin keskelle. Ahtinen. Ahtinen. Nyt siihen Ruotsin puolustusliina eteen. Danielsson läpi syöttö. Koivisto karkaa. Koivisto ei aivan kuitenkaan tähän ennätä, vaan hienosti tulee Jennifer Falkka vastaan maalilta. Hienosti pelattu tilanne Suomelta. Todella hienosti. Ja pienestä se on taas kiinni. Avausjaksolla loukkaantunut Evelina Summasen korvasi Emma Peuhkurinen. Ruotsin seuraava paikka tulee vähän varkaan, mutta loistava torjunta Tinja Riikka Korpelalta. Hän pystyy, kuin pystyykin äsken kentälle tulleen Rebecca Blomqvistin pysäyttämään. Tärkeä torjunta. Yllättävän helpon näköisesti aukeaa. Olivia Skog puskee vähän ikään kuin sinne päin ja kaveri läpi jo. Joo, siinä oli sireeni myöhässä. Oli liian kaukana omasta suorasta vastustajaa. Ivana Martinčić vielä siellä puhuttaa pelaaja. Näin tulee lupa. Anderssonin kulmapotku tulee siihen Korpelan eteen ja Ruotsi iskee tästä erikoistilanteesta kolmannen maalinsa siitä kasasta. Onnistuu nyt sitten maalin tekemään Linda Sembrant ja Ruotsi 3-0 johtoon. Taas kerran Suomi päästää maali erikoistilanteesta. Kyllä joo. Nämä on ollut Suomelle todella vaikeita ja tilanteita ja tässäkin näyttää olevan niin, että Tinja-Riikka hyökkää palloon, ei osu palloon. AMA-joukkue painelee tuolla sit 500 minuuttia putkeen ilman yhtään tehtyä maalia, niin kyllä se rassaa aika kovastikin varmasti myös joukkueen sisällä, että ei oikein meinaa mistään onnistua. Kyllä tänäänkin Suomella ehdottomasti on ollut paikkoja maalintekoon. Nyt on sitten Peuhkurinen vaikeuksissa. Tästäkö iskee Ruotsi neljännen? Kyllä iskee. Emma Peuhkurinen menettää pallon. Ruotsi pääsee rokottamaan. Ja tällä kertaa se on vaihtopelaaja Blomqvist, joka lisää Ruotsin johdon jo 4-0. Ja nyt siinä debutantti Peuhkurinen sitten makselee niitä kuuluisia oppirahoja tässä tilanteessa. Kyllä, juurikin näin. Ja taktisesti myös Suomen pelaaminen on viime aikoina aika merkittävästi muuttunut. Et Suomi meni kisoihin puolustamalla matalassa blokissa ja hyvin maltillisesti tiiviissä muodosta. Ruotsi pyrkii tästä vielä yhden tilanteen rakentamaan. Puoli minuuttia lisäaikaa jäljellä. Bennisonin hyvä puolenvaihto löytää omista pelaajista. Jonna Anderssonin. Andersson kuitenkin törmää Emma Koivistoa tuolla syötöllään. Ruotsi pitää pallon edelleen itsellään. Ja vielä tästä Ruotsi pystyy sen yhden paikan luomaan. Pystyykö jopa viidennen maalin iskemään? Kyllä pystyy. Niin se vain etukulmasta livahtaa tuo pallo sisään. Ja Ruotsi karkaa nyt sitten jo 5-0 johtoon. Rolf tulee sieltä vasemmalta. Ja on kyllä hieno maali häneltä. Samalla päättyy tämä ottelu ja se päättyy Ruotsin 5-0 voittoon. Ja Ruotsi tekee kyllä aika selvää jälkeä tänään. Ottaa historiansa 32. voiton Suomea vastaan.